Ahjopellettipolttin on uusi kotimainen innovaatio lämmityksen saralla ja se sopii kaikkiin arinallisiin varaaviin takkoihin. Polttimen asennus ei vaadi tulisijassa muutostöitä. Ahjopellettipolttimia saa 5 eri kokoluokassa tulisijasta riippuen ja niitä on mahdollista tilata mittatilaustyönä. Pellettipolttimet suunnitellaan ja valmistetaan Loimaalla. Tuotteet pakataan suoraan tehtaalla ja lähetys sisältää itse polttimen, paloritilät sekä selkeät käyttö- ja asennusohjeet. Polttimet toimitetaan asiakkaille matkahuollon kautta ja toimitusaika on noin 5 päivää. Poltin on erittäin helppo asentaa mukana tulevien kuvallisten ohjeiden avulla. Ohjeista löydät asennuksen eri vaiheet numeroituina. Tarvitset ainoastaan kulmahiemokoneen, jolla pohjalevy leikataan oikean kokoiseksi. Poista ensin arina ja leikkaa pohjalevy oikean kokoiseksi. Tämän jälkeen aseta pohjalevy sekä poltti paikoilleen. Lisää viimeiseksi paloritilä ja olet valmis käyttämään poltinta. Kaada ensimmäiset pelletit suoraan paloritilän päälle, jotta pelletti ei täytön aikana roisku. Täytön jälkeen aseta kansi huolellisesti kiinni ja kaada sytytysnestettä pellettien päälle. Seuraavaksi voit sytyttää pelletit. Muista varmistaa polttimen hyvä ilmansaanti. Ahjopellettipolttimiin voit tutustua osoitteessa www.unikiudit.fi.